Hei kaikille ja tervetuloa videon pariin. Katsokaa! Eikö ookin ihanat kynnet? Mutta joo, se ei ollut tämän videon pointti, vaan tämän videon pointti on, että tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Oriflamen kanssa. Tadaa! Sain Oriflamelta tavaroita. Tai en niin mitään erityistä saanut, mutta nämä kaksi tulivat sieltä. Eli tässä on Onein Foundation meikkivoide ja sitten Kirkani Coldin maskara. Näitä mä ajattelin nyt alkaa testailemaan tässä videolla. Ja sitten mulla on tässä videolla vielä kaksi uutta asiaa, mitkä testaan. Eli testaan I Heart Revolutionin Onicon Heartin tällaista highlighteria sekä Pretty Flow Matte Liquid Lipstickin lipstickia sävyssä 15 Daily Pink. Nämä ajattelin testata myöskin videolla. Mutta siis nämä meikkivoide ja ripsiväri niin on saatu kaupallisessa yhteistyössä. Vaikka tässä testaan muutakin, niin se nyt ei varmaan haittaa mitään. Mutta mulla on Cien Nature Day Creami, perus. Ja sitten laitoin Kirkani Coldin Elixir Primer, eli tää primeri on myöskin Oriflamelta. En aikaisemmin edes tajunnut, että tämä on Oriflamelta. Olen tämän joskus ostanut, mä oon käyttänyt tätä näin paljon, kuten näkyy, mutta tämä on tosi hyvä primeri, suosittelen tätä primeria tosi paljon. Ajattelin ehkä itse tilata lisää tätä primeria jossain vaiheessa, koska niin, Oriflamen tuotteet on tosi hyviä, mä tykkään niistä kyllä. Ja täällä oli muutama mukana tämmönen pieni Nova Agein joku geeli, joku. Tommonen. Ja sitten sain, no niin sinne meni se, mutta tämmösen, missä on kuvasto, tai näin ollen sitten, mutta joo, mitäs jos alettaisiin vähän testailemaan näitä tuotteita, olen innoissani, joo, olen siis tosi innoissani, eli pistetään taas tämä päähän. Nähdään jotain. Miten sitä onnistuu, kun mulla on noin korvikset? Pitää varmaan ottaa korvakorut pois, koska mä en nyt en saa. Mutta otan korvikset, katsokaa. Dupikorvikset minulla on. Mun sisko osti nämä periaatteessa mulle Englannista, kun tuli käytyä siellä vuonna 2017. Pistetään ne tohon, niin saadaan paremmin vähän lähemmäksi, jos vain antaa myöten. Joo, mulla on tässä puhdas sieni, joten ei aleta sitten muuta kuin testaamaan tätä foundationia. Meikkivoide. Mä en oo oikeastaan koskaan ennen testannut Oriflamen meikkivoiteita. Okei, tää tuli siis tän läkynen putiila. Toivottavasti tää sävy on oikea. SPF 30. Aika hyvä juttu. Tää on sävyssä Alabaster Call. Näköjään. Joo. Mulla on peili tässä, minkä avulla katson. No niin, aletaan testaa. Okei, eli tässä on tämmönen. Everlasting Sync Foundation SP 30. Tosiaan, ja Alabaster Cool. Ahaa, tää pitää kääntää. Se on tommosta. Näyttää aika hyvältä. Mun meikiksi. No niin. Täällä on joku kärpänenkin pörrää mun edessä, mutta tää on vähän tyhmä tää mun sieni. Sivelli, mikä tää nyt onkaan. Okei.
Noin. Tää tuoksuu aika hyvälle, tää meikkivoide. Sävy on just eikä melkein oikea mun mielestä, vai mitäs mieltä te ootte? Tää on just eikä melkein. Hienoa, että osasin valita oikean sävyn. Tää tuoksuu miedosti jollekin. En itse asiassa tiedä, millä tää tuoksuu, mutta tuoksuu kuitenkin. Niin. Täältä näyttää tämä meikkivoide. Mielestä sävy on oikea. Juuri oikea. Ei yhtään vaaleampi, ei yhtään tummempi. Aivan täydellinen. Siis tää sävy on ihan täydellinen mulle. Mun mielestä. Tosi kiva. Tykkään kyllä. Tuoksu on hyvä ja jätti ihan ok näköiseksi, ei mitenkään erityisen wow-efektiä tullut, mutta pidän kyllä meikkivoiteesta, täytyy sanoa. Ja mitä mieltä te olette? Tykkään kyllä. Sitten pistetään perus, tehdään meikki loppuun. Eli mä käytän Revolutionin puutaria. Puutaria käytän. Jostain syystä concealeria en nyt jaksanut kaivaa tuolta esille. Eikä se nyt haittaa, vaikkei sitä oliskaan. Oho, täytyis pöllyä. Sitten tehdään kulmat Revolutionin paletilla. Tosiaan. Harjataan vähän niitä. Ja perustekniikka kulmille. Perustekniikka kulmille. Joo. Nyt ei tullut mitenkään nätit, mutta se nyt ei haittaa mua yhtään. Katsotaan, miten toi meikkivoide käyttäytyy tämän meikin kanssa. Sitten laitetaan eyeshadow primeri vai Kixiltä. Mun yksi lemppareita. Tosiaan. Koska paras silmä primeri ever. Tää on niin kosteuttava ja pitää meikin niin nätisti paikallansa. Ainakin minun mielestä. Testatkaa. Näin. Joo. Nyt mulla ei ole mitään, millä mä sen kiinnittäisin, mutta mä heitän siihen päälle nyt Bronxin tämmönen nestemäinen lumivari. Näin. Onpas vähän vaikeeta täällä näin. Mutta sitten se vaan levitetään. Tää mikä tää nyt on, nestemäinen lumivari. Sulautuu niin kauniisti. Nättiä on. Sitten seuraavaksi mitä kokeillaan on maskara. Maskara.
En ole Oriflamen maskaroita käyttänytkään. Kiorkanin maskara, eli sama merkkinen kuin tää mun primeri. Ja. Tää on siis tämän näköistä. Tämän näköistä. Joo. Okei. Ei mitään wow-efektiä tule. Ainakin tää erottelee ripset tosi hyvin. Joo. Tykkään tästä, kun tää erottelee noin ripset tulleen. Kyllä. Erotteleva ripsiväri ainakin. Tähän ensimmäisenä sanon. Kyllä, erotteleva ripsiväri. Katsokaa. Ja tulikin ripset. Herranjestas sentään. Onpas tää. Nyt tuli tommonen wow-efekti tästä. Näitä unihiekkaakin tuolla simmussa. Teemme tossa sen häiritä. Kattokaa. Joo. Kyllä. Tekee erotelluksi ripset. Ei hullumpi ripsiväri. Musta tosiaan. Incredible Late Potion Mascara. Kyllä, kyllä. Tykkään erotelluista ripsistä, niin kyllä tykkää. Tää ei näköjään pakkuunu. Tää ripsiväri. Mun kohdalla ainakaan en nyt nähnyt yhtään pakkua. Mikä on hyvä asia tässä näissä ripsiväreissä, kun testaa, niin ettei tuu pakkuja. Sitten pistetään poskipunaa. Laveran poskipuna. Noin. Sitten olikin sitten tämän vuoro. I Heart Revolution. Mitenköhän mä tän saan auki? Saisiko pinseteillä? Joo. Pinsetit on kyllä yllättävän kätevät. Niitä saa auki vaikka mitä. Hiuksiakin näköjään on tuossa. Tää on siis tällainen paketti. Noin. Tadaa! Aika söpö. Ooh.
Tuoksuu mielenkiintoiselta. Tuntuu, ettei tähän siveltimeen tuu mitään. Vähän tuli. No niin, nyt hohtaa. Mä jo aluksi ajattelin, että eikö tää hohda ollenkaan. Kattokaa, mikä hohde. Mamma mia. Kyllä, tää on ihana. Tää tuoksuu mielenkiintoiselta. Mutta ei huono. Älyttömän söpö pakkaus mun mielestä. Joo. Sitten pitäisi laittaa setting spray. Mä käytän Hair Revolutionin setting sprayta. Sitten vain näin ja lasit päähän. Maailma kirkastui. Näin, ja sitten kokeillaan vielä sitä, mihin mä laitoin nyt sen, tossa. Eli Pretty, tämmönen, tää maksoi 1,98€. Huulipunaa vielä. Vaan sävyinen ainakin. Joo. Kyllä. Tässä olisi mun valmis meikki tällä kertaa. Tässä tuli vähän kokeiltua uusia asioita ja sitten tuli tehtyä samalla kaupallinen yhteistyövideo. Tosiaan kaupallinen yhteistyö Oriflamein kanssa. Vaikka nämä tuotteet... Oho. Vaikka siis... Tämä ja sitten tämä huulipuna eivät olekaan yhteistyönä, mutta halusin nämäkin kuitenkin esitellä teille. Ja mutta Oriflameista sen verran. Mitäs siitä nyt voisi sitten kertoa? Joo, mä ajattelin tänne kertoa Oriflamein toiminnasta. Muutenkin, miten pääsee mukaan tähän Oriflamein toimintaan. Eli Oriflame on yli 50 vuotta sitten perustettu yritys, jonka ideologina on tarjota luontoa huomioivaa kosmetiikkaa sekä ansaita mahdollisuutta kaikille vähintään yli 16-vuotiaille. Eli kaikki yli 16-vuotiaat voivat tienata rahaa tämän Oriflamein kautta. Jos haluaa lisää tuloja tai jotain muuta. Lisäksi myös hyvinvointituotteita sekä oheistuotteita sekä laadukkaat hintalaatusuhteet ovat loistavia. Oriflameissa siis. Okei, mutta miten aloitetaan Oriflameillä sitten tämä juttu? Niin, se toimii niin, että on brand partner ja halutessaan voi perustaa oman yrityksen tai niin kuin oman verkkokaupan. Ja myynti tapahtuu siten, että jaetaan oman kaupan linkkiä ja kaikista 20-30% ostoksista aina saa provisiota, jos joku ostaa sun niin kuin sieltä. Myydä voit myös ilman verkkokauppaa, eli kutsut ystäviä vaikka kauneuskutsuille ja esittelet siellä niin kuin tuotteita. Eli heti ensimmäisestä myynnistä saa rahaa. Ihan mahtava juttu siis. Ihan mahtava saa niin kuin ekaa kertaa rahaa siitä heti, kun joku ostaa sulta jotain. Rahan lisäksi tämä brand partnerit pääsee osallistumaan kampanjoihin. Niin se mun piti sanoa, että voit rekrytoida omaa tiimiäsi. Niin, eli tämä
Eli tämän rahan lisäksi Pride-partnerit pääsee osallistumaan kampanjoihin, joissa on tarjolla erilaisia palkintoja, kuten lahjakortteja ynnä muuta kaikkea. Ynnä muuta semmoista sitten. Ja sitten mulla on teille linkki, jonka kautta tehdyistä tilauksista saa 10% alennusta. Mä linkkaan sen linkin tähän jonnekin. Ja sitten niin, ei sen kummempia, että tämä on aika helppo tapa tienata rahaa tai lisätuloja kenties, jos silleen on halua kiinnostusta kosmetiikkaa kohtaan, niin suosittelen lähtemään mukaan. Oriflamen tuotteet on oikeasti hintalaatusuhdeltaan todella hyviä. Olen huomannut sen, varsinkin tämän primerin kautta tykkään. Ja nyt mä huomaan mun meikki. On ollut hetken aikaa tässä naamassa. Mä käytin siis tätä Tuanin meikkivoidetta. Ja tää on tosi hyvä. Ja ripsivärinä käytin myös Kiorkani Goldia. Tykkään erotelluista ripsistä tosi paljon. Paljon sitten. Ja jos muuta mä voisin vielä kertoa tästä. Sanonko mä, että mä laitan linkin tähän, mistä pystyy pyrkii koostamaan tietoa, tai niin kuin, miten mä nyt tämän selittäisin tässä. On ihan hukassa näiden kanssa, mutta siis kuitenkin, niin linkki, brand partneri, infolinkki, johon ollaan pyritty koostamaan tietoa brand partneriksi ja konsulttiksi ryhtymistä. Eli käy katsomassa se linkki, ehdottomasti. Ja niin, saatte sen 10% alennusta, kun teette tilauksen. Ja näin poispäin. Mutta ehkä tässä oli sitten infoa tarpeeksi. Toivottavasti oli. Toivottavasti tämä oli hyvä. Mä en tiedä kaikkea, mitä sanoinko mä kaiken jo. Mutta Oriflamet on hyviä. Mulla on ollut Oriflamilta joskus jotain suihkusaippua ja shampoota ja mitä kaikkea mulla nyt onkaan ollut. Joskus saanut jostain joululahjaksi, jotain sukulaiselta tai jotain. Niin kyllä, annan täydet pointsit näille Oriflamen tuotteille. Ja käytän jatkossa luultavasti myöskin Oriflamen tuotteita, koska hintalaatusuhdeltaan ovat vaan hyviä. Niin kuin ja näin. Kyllä, tulee ehdottomasti käyttöön nämä tuotteet mulla sitten, mutta kiitos sulle, kun katsoit tämän videon, niin kiitoksia yhteistyöstä Oriflame oikeasti. Tämä oli tosi kiva lähteä tähän. Toivottavasti teistä muutama katsoja alkaisi tilaamaan tai innostua tästä Oriflamen toiminnasta kenties. Se olisi tosi hienoa, koska mä itse haluaisin ehkä myöskin ryhtyä vähän tähän hommaan kenties. Maybe not. Täytyy katsoa, mutta kuitenkin. Ja kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Tilaa mun kanava YouTubessa, lue mun blogia, seuraa mun Instagramissa ynnä muuta kaikkea kivaa. Mutta näemme ensi videolla taas. Ja kiitos vielä kerran. Heippa!